Niin. Me lähdetään nyt. Mitä? No tuolla lähdetäänpä nyt. Minä nyt tässä synnytään, mutta kävellään sinne. No niin, anna tulla. Jaksaa. Ponnista. Se ei niin huua ollenkaan. Ei. Naiset. Eikä kiroile. Tai me ei kuulla. Kuinka se sen kävellessä sun? Nyt on niin vähän aikaa maa. Nyt se alkoi heikottaa vähän. Kuka ei auta. Vähän ne kattoo, että no. Pitääkö meidän tuolta nyt tuolta pois? Pitää. Leijonat ja seurauksen. Oi. Tuuppa nyt. No niin, nyt tulee. No muut vaan kattoisi. Kyllä se ponnistelee. No niin, nyt. On tuolla kaukanakin kattoo tuolta päin, että kelmuun pakattuna. Siellä joo jalat sätkii tuossa. Toiset kattoo vieressä. Siellä kato. Joo. No niin, minä tästä naulan. Kiitos. Oho, siinä on. Tuo vielä saada kuvaan tuo, mikä hitto toi on, Afterbirth. Se on ihan valmis. Joo. Minä uusin. Just sinne. Äiti kattoo tuossa. Nyt se ihmetteli, missä mä oon. Tää on paljon valoisampi paikka. Se yrittää heti nousta yli. Oli nyt tuli. Se purrutta tässä. Se ehkä purassa. Syntymä humalassa. Ja vähemmästäkin. Sitä ja harja ja kaikki. Kaikki on. Ei ihan heti on. No niin. Oi. Nyt.
Oh. Hyvä. Harmi, kun tuossa on ruohotukko vees. Pystyykö joku heittää mulle siltä, tai antaa semmoisen kameratuen, semmoisen pussukan sieltä etupenkkien välistä just. Haluatko Marjani sitten kuvia sinne? Oho. Onko se pistä? Pitkät honturot jalaa. En kaaju. En halua enää kaatua. Kato. Kunhan seisaltaan pysyy, niin se on jo puoli voittoa. Eikä ole tulossa leijonia toisella puolella just nyt. Ei oo mitään. Liian karolta muistaa siitä. Mihin mä laitan? Keltaas. Yllättävän iso se koko syntynyt. Joo. Anteeksi, liikaa.